Tehkää tämä minun muistoni. 1 Korinttilaisille 11:24 näyttää siis siltä, että kristityt saattavat unohtaa Kristuksen. Teksti viittaa mahdollisuuteen unohtaa häntä, jonka kiitollisuuden ja kiintymyksen pitäisi pakottaa heidät muistamaan. Ei voisi olla tarvetta tälle rakastavalle kehotukselle, ellei olisi pelottavaa oletusta, että muistomme voisivat osoittautua petollisiksi ja muistomme luonteeltaan pinnallisiksi tai luonteeltaan muuttuvaksi. Tämä ei myöskään ole pelkkä olettamus. Se on valitettavasti liian hyvin vahvistettu kokemuksessamme, ei mahdollisuutena, vaan valitettavana tosiasiana. Se näyttää ensisilmäyksellä liian törkeältä rikokselta makaamaan ikääntyneiden miesten ovella. Näyttää miltei mahdottomalta, että ne, jotka on lunastettu kuolevan karitsan verellä, koskaan unohtaisivat lunastajansa, että ne, joita Jumalan iankaikkinen poika on rakastanut ikuisella rakkaudella, unohtaisivat koskaan tuon pojan, mutta jos se on hätkähdyttävää korvalle, se on valitettavasti liian ilmeistä silmälle, jotta voimme kieltää tosiasian. Unohda hän, joka ei ole unohtanut meitä. Unohda hänet, joka vuodatti verensä meidän syntiemme tähden. Unohda hän, joka rakasti meitä kuolemaan asti. Voiko se olla mahdollista? Kyllä, se ei ole vain mahdollista, vaan omatunto tunnustaa, että se on liian surullista meidän kaikkien vika, että voimme muistaa kaiken paitsi Kristuksen kohde, josta meidän pitäisi tehdä sydämemme hallitsija, on juuri se asia, jonka olemme taipuvaisia unohtamaan. Siellä, missä luulisi, että muisti viipyisi ja välinpitämättömyys olisi tuntematon tunkeilija, se on juuri se paikka, jonka unohtamisen jalat häpäisevät, ja paikka, jonne muisti liian harvoin näyttää. Vetoan täällä jokaisen kristityn omaan tuntoon. Voitko kieltää sanomani totuuden? Etkö huomaa olevansa unohtanut Jeesusta? Jotkut olento varastaa sydämesi, etkä välitä hänestä, johon sinun kiintymykseksi tulisi kohdistua. Jotkut maalliset asiat kiinnittävät huomiosi, kun sinun pitäisi kiinnittää katseesi vakaasti ristiin. Se on jatkuva maailman kierros. Maan, jatkuva melu, joka vie sielun Kristuksesta. Voi, ystäväni, eikö ole liian valitettavan totta, että voimme muistaa kaikkea muuta kuin Kristusta emmekä unohda mitään niin helposti kuin hän, jota meidän tulee muistaa. Vaikka muisti säilyttää myrkyllisen rikkaruohon, se kärsii Sharonin ruusun kuihtumisen. Syy tähän on hyvin ilmeinen, se piilee yhdessä tai kahdessa tosiasiassa. Unohdamme Kristuksen, koska uudesti syntyneet ihmiset sellaisina kuin todella olemme silti turmeltuminen ja kuolema säilyvät uudesti syntynetissäkin. Unohdamme hänet, koska kannamme mukanamme synnin ja kuoleman vanhaa Aadamia. Jos olisimme puhtaasti vastasyntyneitä olentoja, emme koskaan unohtaisi hänen nimeään, jota rakastamme. Jos olisimme täysin uudesti syntyneitä olentoja, meidän tulisi istua alas ja mietiskellä sitä, mitä vapahtajamme teki ja kärsi. Kaikkea, mitä hän on kunniakkaasti luvannut tehdä, emmekä koskaan harhautui kiertävänä kiintymyksen, vaan keskittyisi, palautuisi, kiinnittyisi ikuisesti yhteen kohteeseen. Meidän tulisi jatkuvasti pohtia Herramme kuolemaa ja kärsimyksiä, mutta valitettavasti meillä on mato sydämessä, tuhota, sisällämme hirvitalo, himoja, ilkeitä mielikuvituksia ja voimakkaita, pahoja intohimoja, jotka kuin myrkyllisen veden lähteet lähettävät jatkuvasti epäpuhtausvirtoja. Minulla on sydän, jonka Jumala tietää. Toivon, että voisin irrottaa ruumiistani ja heittää äärettömään kauas sielun, joka on epäpuhtaiden lintujen häkki, ällöttävien olentojen luola, jossa lohikäärmeet kummittelevat ja pöllöt kokoontuvat, missä jokainen pahanenteen ilkeä peto asuu, sydän, joka on liian ilkeä ollakseen. Tästä syystä olen unohtanut Kristuksen. Eikä tämä ole ainoa syy, epäilen sen olevan myös jossain muualla. Unohdamme Kristuksen, koska ympärillämme on niin monia muita asioita, jotka kiinnittävät huomiomme. Mutta, sanot, heidän ei pitäisi tehdä niin, koska vaikka he ovat ympärillämme, he eivät ole mitään Jeesukseen Kristukseen verrattuna, vaikka he ovatkin kauhean lähellä sydäntämme, mitä he ovat verrattuna Kristukseen. Mutta tiedättekö, rakkaat ystävät, että esineen läheisyydellä on erittäin suuri vaikutus sen voimaan?
Aurinko on monta kertaa suurempi kuin kuu, mutta kuulla on suurempi vaikutus valtameren vuorovesiin kuin auringolla, yksinkertaisesti siksi, että se on lähempänä ja sillä on suurempi vetovoima. Joten huomaan, että pienellä maan ryömimällä matolla on sieluani enemmän vaikutusta kuin loistavalla Kristuksella taivaassa. Kourallinen kultaista maata, kuuluisuutta, suosion huuto, kukoistava liike, taloni, kotini, vaikuttaa minuun enemmän kuin kaikki ylemmän maailman loistot, niin kuin autuas näky, yksinkertaisesti siksi, että maa on kaukana ja itse taivas on kaukana. Hyvää päivää, jolloin minut nostetaan korkealle enkelien siivillä asuakseni ikuisesti lähellä Herraani, paistatakseni hänen hymynsä auringonpaisteessa ja eksyneenä hänen ihanan kasvojensa sanoin kuvaamattomaan säteilyyn. Näemme sitten unohtamisen syyn, pun astukaamme sen yli. Olkaamme suomalaisia, että laiminlyön Herramme niin paljon, ja pitäkäämme nyt huolta hänen sanastaan. Tehkää tämä minun muistokseni toivoen, että sen juhlalliset äänet voivat hurmata pois alhaisen kiittämättömyyden demonin. Puhumme ensinnäkin siunatusta muistinkohteesta. Toiseksi tämän henkilön muistamisesta saatavat edut. Kolmanneksi armollinen apu muistelemme, tehkää tämä minun muistokseni. Ja neljänneksi, lempeä käsky, tehkää tämä minun muistokseni. Pyhä henki avaa huuleni ja sydämesi, jotta voimme saada siunauksia. Ensinnäkin puhumme loistavasta ja kallisesta muistin esitteestä, tehkää tämä minun muistoni. Kristityillä on monia aarteita suljettuna muistikaappiin. Heidän tulisi muistaa valintansa Jumalan valittuna ennen kuin aika alkoi. Heidän tulisi olla tietoisia niiden louhinnasta, että heidät otettiin pois sotkuisesta savesta, hakattu pois hirvittävästä kuopasta. Heidän tulee muistaa tehokas kutsumus, sillä Jumala kutsui heidät ja pelasti heidät Pyhän Hengen voimalla. Heidän tulee muistaa erityiset vapautumiseen kaikki, mitä on tehty heidän hyväkseen, ja kaikki heille annetut arvot. Mutta on yksi, jonka heidän pitäisi palsamoida sielussaan kalliimmilla mausteilla, ja joka ennen kaikkea muita Jumalan lahjoja ansaitsee ikuisen muiston. Sanoin yhden, sillä en tarkoita tekoa, vaan se on henkilö, jonka muotokuvan kehystäisin kultaan ja ripusta isin sielun hyttiin. Haluaisin teidän tutkivan kaikkia voittavan Messiaan tekoja. Haluaisin, että olet perehtynyt rakkaamme elämään. Mutta älä unohda hänen persoonaansa, sillä teksti sanoo, tehkää tämä minun muistokseni. Se on Kristuksen loistava persoona, jonka tulisi olla muistomme kohde. Hänen kuvansa tulee olla jokaisessa Pyhän Hengen temppelissä, mutta jotkut sanovat, kuinka voimme muistaa Kristuksen persoonaa, kun emme koskaan nähneet sitä? Emme voi kertoa, mikä oli hänen ilmeensä erikoinen muoto. Uskomme hänen kasvojensa olevan oikeudenmukaisempia kuin kenenkään muun ihmisen, vaikkakin surun ja kärsimyksen kautta enemmän, mutta koska emme nähneet sitä, emme voi muistaa sitä. Emme koskaan nähneet hänen jalkojaan, kun ne tallaavat hänen armonsa matkoja. Emme koskaan nähneet hänen käsiään, kun hän ojensi ne täyteen rakkaudellista ystävällisyyttä. Emme voi muistaa hänen kielensä ihmeellistä intonaatiota, kun hän ylisti Serafin kaunopuheisuutta kunnioittaen väkijoukkoja ja kahlitsi heidän korvansa häneen. Emme voi kuvitella sitä suloista hymyä, joka hänen huulillaan roikkui. Fariseuksia vastaan me emme voi muistaa häntä hänen kärsimyksissään ja tuskissaan, sillä emme koskaan nähneet häntä. No, rakkaani, luulisin olevan totta, ettet voi muistaa näkyvää ulkonäköä, sillä et silloin syntynyt. Mutta etkö tiedä, että vaikka apostolikin sanoi, että vaikka hän oli tuntenut Kristuksen lihan jälkeen, hän ei kuitenkaan enää tuntisi Kristusta lihan jälkeen. Luonnollinen ulkonäkö, rotu, syntyperä, köyhyys, nöyrä puku eivät olleet mitään apostolin arviossa hänen kirkastetusta Herrastaan, ja näin, vaikka et tunne häntä lihan mukaan, voit tuntea hänet hengen mukaan. Tällä tavalla voit muistaa Jeesusta nyt yhtä paljon kuin Pietaria tai Paavalia tai Johannesta tai Jaakobia tai kaikkia niitä suosimia, jotka kerran astelivat hänen jalanjäljissään, kulkivat rinnakkain tai laskivat päänsä hänen polvelleen. Muisti tuhoaa etäisyyden ja hyppää ajan yli ja voi nähdä Herran, vaikka hän onkin ylennetty kirkkaudessa. Vietämme 5 minuuttia Jeesuksen muistamiseen.
Muistakaamme häntä kasteessa, kun laskeutuessa emme Jordanin veteen, kuului ääni, joka sanoi, tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Katso, hän nousee tippuvana purosta. Varmasti tietoisen veden on täytynyt punastua, koska se sisälsi Jumalansa. Hän nukkui hetken sen aaltojen sisällä pyhittää, sen kasteen haudan, johon Kristuksen kanssa kuolleet haudataan hänen kanssaan. Muistakaamme häntä erämaassa, minne hän meni suoraan upotuksestaan. Voi! Olen usein ajatellut sitä kohtausta erämaassa, kun Kristus väsyneenä ja uupuneena istutti hänet, kenties jonkun vanhan puun ryppyisille juurille. 40 päivää hän oli paastonnut, hän oli nälkäinen, kun hänen heikkoutensa äärimmäisyydessä tuli paha henki. Ehkä hän oli verhonnut demonikuninkaalisten jonkun ikääntyneen pyhiinvaeltajan muotoon ja ottanut kiven ja sanonut, huono, pyhiinvaeltaja, jos olet Jumalan poika, käske tehdä tästä kivestä leipä. Luulen, että näen hänet ovelalla hymyllään ja ilkeänä puheensa kanssa, kun hän piti kiveä ja sanoi, jos, Jumalan pilkkaa jos olet Jumalan poika, käske, että tästä kivestä tulee ateria minulle ja sinulle, sillä me molemmat olemme nälkäisiä, ja se on armon teko, sinä voit tehdä sen, ja ruokimme sen helposti, me puhumme taivaan sanaa, ja puhumme sen helposti, ja olen ystäviä ikuisesti. Mutta Jeesus sanoi, ja oi kuinka suloisesti hän sanoi sen, ei ihminen elä pelkästään leivästä. Voi, kuinka ihmeellisesti Kristus taisteli kiusaajaa vastaan. Tällaista taistelua ei ole koskaan ollut. Se oli kaksintaistelu jalkaan yksikätinen taistelu, kun Kuopan mestari Leijona ja Juudan heimon mahtava Leijona taistelivat yhdessä. Upea näky, enkelit seisoivat ympärillään katsomassa spektaakkelia, aivan kuten vanhat miehet istuivat katsomassa tunnettujen sotureiden turnausta. Siellä saatana kokosi voimansa, täällä Apollion keskitti kaiken saatanallisen voimansa, jotta hän tässä jättiläispainissa kukoistaisi naisen siemenen. Mutta Jeesus oli hänelle enemmän kuin vastine. Painissa hän kaatui tappavan ja tuli enemmän kuin voittaja, Jumalan karitsa. Muistan aavikkopyrkimyksensä, kun seuraavan kerran taistelen saatanaa vastaan. Kun seuraavan kerran joudun konfliktiin karjuvan diaboluksen kanssa, katson häneen, joka voitti kerta kaikkiaan ja mursi lohikäärmeen pään mahtavilla iskuillaan. Lisäksi pyydän teitä muistamaan hänet kaikessa hänen päivittäiset kiusaukset ja tuntikohtaisia koettelemuksia siinä hänen elinikäisessä taistelussaan, jonka läpi hän kulki. Voi, mikä mahtava tragedia olikaan Kristuksen kuolema ja hänen elämänsä myös. Se ohjattiin sisään laululla ja se päättyi huutamiseen. Se on valmis. Se alkoi seimestä ja päättyi ristille. Mutta oi, surullinen väliaika. Voi, mustat kuvat vainosta, kun hänen ystävänsä inhosivat häntä, kun hänen vihollisensa raivosivat häntä, hänen kulkiessaan katuja, kun hän kuuli pahan suhinan ja kateuden likainen hammas puri häntä, kun panettelu väitti, että hänellä oli paholainen ja hän oli hullu, että hän oli juopunut mies ja juopunut sielunsa kanssa, ja kun hän oli hänen oikeutensa. Voi, Jumalan poika, minun täytyy muistaa sinua. En voi olla muistamatta sinua, kun ajattelen niitä vaivannäön ja vaivan vuosia, joita sinä olet minun tähteni. Mutta tiedät valitsemani teeman paikan, jossa voin aina parhaiten muistaa Kristuksen. Se on varjoisa puutarha täynnä oliiveja. Oi sitä kohtaa. Haluaisin, että minulla olisi kaunopuheisuutta, että voisin viedä sinut sinne. Voi. Jos henki vain ottaisi meidät ja asettaisi meidät lujasti alas Jerusalemin vuorille, niin sanoisin, katso, siellä virtaa Kidronin puro, jonka kuningas itse kulki, ja siellä näet oliivipuita. Mahdollisesti tuon oliivin juurella makasivat 3 opetuslasta nukkuessaan, ja siellä näen veripisaroita. Seiso tässä, sieluni, hetki, nuo veripisarat, näetkö ne? Merkitse ne eivät ole haavojen verta, ne ovat miehen verta, jonka ruumis oli silloin haavoittumaton. Oi sieluni kuvaa häntä, kun hän polvistui tuskissa ja hetkessä hikeä, koska hän paini Jumalan kanssa hikeä, koska hän kärsi tuskasta isänsä kanssa. Isäni, jos mahdollista, niin menköön tämä malja minulta pois. Oi Getsemane, sävysi ovat syvästi juhlallisia sielulleni, mutta ne veripisarat.
Varmasti se on kurjuuden huipentuma. Se on viimeinen tämän ihmeellisen uhrauksen mahtavista teoista. Voiko rakkaus mennä syvemmälle? Voiko se taipua suurempiin armontekoihin? Voi. Jos minulla olisi kaunopuheisuus, antaisin kielen jokaiselle siellä olevalle veripisaraan, jotta teidän sydämenne nousisi kapinassa närtyneisyyttänne ja kylmyyttänne vastaan ja puhuisi vilpittömästi palaen Jeesuksen muistoa. Ja nyt, hyvästi Getsemane, mutta vien sinut jonnekin muualle, missä vielä näet surujen miehen. Minä johdan sinut Pilatuksen saliin ja annan sinun nähdä hänen kestävän julmien sotilaiden pilkkaa. Postitse lähetettyjen käsineiden lyöntejä, nyrkkiin puristettuja, iskuja, häpeää, sylkemistä, hiusten nyppimistä, julmia lyönnit. Voi, etkö pysty kuvittelemaan marttyyrien kuningasta, joka riisutaan vaatteistaan ja joka on alttiina paholaisen kaltaisten miesten katseille? Etkö näe kruunua hänen temppeleissään, jokainen piikki toimii lansettina, joka lävistää hänen päänsä? Älä merkitse sinua hänen kipeytyneisiin hartioihin ja valkoisiin luihin, jotka alkavat verenvuotolihasta. Voi ihmisen poika, näen sinut ruoskittavana ja lyötynä vavoilla ja piiskalla, kuinka voin tästä lähtien lakata muistamasta sinua? Muistoni olisi kiitollisempi kuin Pilatus. Eikö se koskaan itkisi? Katso mies, katso mies. Lopeta nyt surukohtaus Golgata näkymällä. Ajattele lävistettyjä käsiä ja verenvuotoa. Ajattele pahtavaa aurinkoa ja sitten koko pimeyttä. Muista paistokuume ja pelottava jano. Ajattele kuoleman huutoa. Se on päättynyt. Ja huokauksista, jotka olivat sen alkusoittoa. Tämä on muistin kohde. Älkäämme koskaan unohtako Kristusta. Pyydän teitä, Jeesuksen rakkauden tähden, antakaa hänelle tärkein paikka muistoissasi. Älä anna kallisarvoisen helmen pudota huolimattomasta kädestäsi unohduksen pimeään valtamereen. En kuitenkaan voi olla sanomatta yhtä asiaa ennen kuin jätän tämän pään, ja se on, että jotkut teistä voivat hyvin viedä pois sen, mitä olen sanonut, koska olette lukeneet sen usein ja kuulleet sen ennenkin. Mutta silti ette voi hengellisesti muistaa mitään Kristuksesta, koska ette ole koskaan ilmoittaneet häntä teille, ja mitä emme ole koskaan tienneet, emme voi muistaa. Kiitos Jumalalle. En puhu teistä kaikista, sillä tässä paikassa on hyvä jäännös armon valinnan mukaan, ja heidän puoleensa minä käännyn. Ehkä voisin kertoa sinulle jostain vanhasta navetta-pensasaidasta tai mökistä, tai jos olet asunut Lontoossa jostain piha-alueesta tai jostain pimeästä kujasta tai kadusta, jossa tapasit ensimmäisen kerran Kristuksen, tai jokin kappeli, johon eksyit ja saatat sanoa, Luojan kiitos, muistan sen istuimen, jossa hän ensin tapasi minut ja puhui rakkauden kuiskauksia sielulleni ja kertoi minulle ostaneensa minut. Kyllä, ja haluaisin mielelläni rakentaa temppelin paikalle ja pystyttää siihen jonkin muistomerkin, jossa Jehova Jeesus ensin puhui sielulleni ja ilmaisi itsensä minulle. Mutta hän on paljastanut itsensä sinulle useammin kuin kerran, eikö olekin? Ja voit muistaa kymmeniä paikkoja, joissa Herra on ilmestynyt sinulle muinoin sanoen, katso, minä olen rakastanut sinua ikuisella rakkaudella. Jos ette kaikki voi muistaa sellaisia asioita, jotkut teistä voivat, ja olen varma, että he ymmärtävät minua, kun sanon, tulkaa ja teet tämä Kristuksen muistoksi, kaikkien hänen rakastavien vierailujensa, hänen suloisten kosujensa, voittavien hymynsä, muistoksi. Kaiken sen, mitä hän on sanonut ja kertonut sielullesi. Muista kaikki nämä asiat tänä iltana, jos muisti voi koota mahtavan armon kokonaisuuden. Kiitä Herraa minun sieluni, äläkä unohda kaikkia hänen etujaan. Kynäi. Puhuttu amme muistomme siunatusta kohteesta sanomme toiseksi vähän Kristuksen. Rakkaus muistamisesta saatavista edut. Rakkaus ei koskaan sano, kuka on hyvä. Rakkaus ei koskaan kysy, mitä hyötyä siitä on rakkaudesta. Se on epäitsekäs se, mitä se rakastaa, eikä mitään muutakaan. Vastasyntyneen luomuksen täytyy rakastaa Kristusta, se ei voi sille mitään. Voi. Joka voi vastustaa Jeesuksen, Kristuksen vertaansa vailla olevaa hurmaa, kaunein 10 000 messusta, kaunein 10 000 rakkaudesta. Kuka voi kieltäytyä ihailemasta täydellisyyden ruhtinasta, kauneuden peiliä, majesteettista Jumalan poikaa?
Mutta silti meille voi olla hyödyllistä tarkkailla Kristuksen muistamisen etuja, sillä niitä ei ole vähän eivätkä pieniä, ja ensinnäkin, Jeesuksen muistaminen pyrkii antamaan sinulle toivoa, kun olet syntisi taakan alla. Huomioikaa muutama hahmo täällä tänä iltana. Sieltä tulee köyhä olento. Katso häntä. Hän on laiminlyönyt itsensä tässä viime kuussa, ja näyttää siltä, että hän ei olisi juurikaan syönyt jokapäiväistä leipäänsä. Mikä sinua vaivaa? Voi, hän sanoo. Olen ollut syyllisyyden tunteen alla. Olen valittanut uudestaan ja uudestaan, koska pelkään, että en saa koskaan anteeksi. Kerran luulin olevani hyvä, mutta olen lukenut Raamattua ja huomaan, että sydämeni on petollinen yli kaiken ja epätoivoisen paha. Olen yrittänyt uudistua, mutta mitä enemmän yritän, sitä syvemmälle en ansaitse toivoa, sitä syvemmälle en uppoa. Minusta näyttää, että Jumalan täytyy tuhota minut, sillä hän on julistanut. Sielu, joka tekee syntiä, kuolee. Ja minun täytyy kuolla. Minun täytyy olla kirottu, sillä tiedän, että olen rikkonut Jumalan lakia. Kuinka lohdutat sellaista miestä? Mitä pehmeitä sanoja lausuisit antaaksesi hänelle rauhan? Minä tietää. Sanon hänen muistavan Kristusta. Kerron hänelle, että on yksi, joka maksoi kurjuuden valtavan velan. Kyllä, minä kerron sinulle, juoppo, vannoja, mitä ikinä olet ollut, kerron sinulle, että on yksi, joka on tehnyt sinulle täydellisen sovituksen, jos vain uskot häneen, olet turvassa ikuisesti. Muista häntä, sinä köyhä kuoleva, toivoton olento, niin sinut saatetaan laulamaan ilosta ja ilosta. Katso, mies uskoo ja huutaa hurmioituneena. Voi, tulkaa kaikki, jotka pelkäätte Jumalaa, niin minä kerron teille, mitä hän on tehnyt sielulleni. Halleluja! Jumala on pyyhkinyt pois syntini kuin paksun pilven. Se on yksi hyöty, joka voidaan saada Kristuksen muistamisesta. Se antaa meille toivoa synnin tunteessa ja kertoo meille, että armoa on vielä olemassa. Nyt minulla täytyy olla toinen hahmo. Ja mitä hän sanoo? En kestä sitä enää. Minua on vainottu ja pahoinpidelty, koska rakastan Kristusta. Minua pilkataan, nauretaan ja halveksitaan. Yritän kestää, mutta en todellakaan kestä. Ihminen on ihminen, tallaa madon ja hän kääntyy sinuun. Kärsivällisyyteni ei petä minua. Olen sellaisessa asemassa, että minulla ei ole kärsivällisyyttä. Viholliseni panettelevat minua, enkä tiedä mitä tehdä. Mitä sanomme sille köyhälle? Kuinka annamme hänelle kärsivällisyyttä? Mitä saarnaamme hänelle? Olet kuullut. Mitä hänellä on sanottavaa itsestään? Kuinka lohdutamme häntä tässä suuressa koettelemuksessa? Jos kärsimme samoin, mitä meidän pitäisi toivoa jonkun ystävän sanovan meille? Kerromme hänelle, että muut ihmiset ovat kestäneet niin paljon. Hän sanoo, onnellisia lohduttajia olette kaikki. Ei, minä sanon hänelle, veli, sinua vainotaan, mutta muista Jeesuksen Kristuksen sanat, kuinka hän puhui meille ja sanoi, iloitkaa sinä päivänä ja hyppikää iloon, sillä teidän palkkanne on suuri taivaassa, sillä niin ovat vainonneet profeetat, jotka olivat ennen sinua. Veljeni, ajattele häntä, joka kuollessaan rukoili murhaajien puolesta ja sanoi, Isä, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä mitä tekevät. Sinun ei tarvitse sietää muuta kuin mitään hänen mahtaviin kärsimyksiinsä verrattuna. Ole rohkea, kohtaa se uudelleen kuin mies, älä koskaan sano kuolla. Älä anna kärsivällisyytesi kadota, ota ristisi joka päivä ja seuraa Kristusta. Anna hänen olla mottosi, aseta hänet silmiesi eteen. Ja nyt kun saat tämän, kuule mitä mies sanoo. Hän sanoo sinulle heti, terve vaino, tervetuloa häpeään. Jeesuksen häpeä on minun kunniani, ja pilkka on minun suurin kunniani. Kristuksen muistamisella on toinenkin vaikutus. Sillä on taipumus antaa meille kärsivällisyyttä vainon alla. Se on vyö lanteille, jotta uskomme kestäisi loppuun asti. Rakkaat, ystävät, minun pitäisi viettää aikaasi liikaa, jos menisin useisiin etuihin, joten otan vastaan vain 1 tai 2 siunausta. Se antaa meille voimaa kiusauksessa. Uskon, että jokaisen miehen kanssa on tunteja, jolloin hänellä on hirvittävän kiusauksen kausi. Valtavassa syvyydessä ei ole koskaan asunut alusta,
mutta joskus sen on taisteltava myrskyä vastaan. Siellä hän on, huono barkki, joka keinuu ylös ja alas hulluilla aalloilla. Katso, kuinka he heittävät hänet aallosta aaltoon. Kaikki heittävät hänet taivaan puoliväliin. Tuulet nauravat häntä ivallisesti. Vanha Osean ottaa aluksen tippuvaan sormiinsa ja ravistaa sitä edestakaisin. Kuinka merimiehet huutavat pelosta. Tiedätkö, kuinka voit laittaa öljyä vesille ja kaikki on hiljaa? Kyllä, yksi voimakas sana tekee sen. Tulkoon Jeesus. Muistakoon köyhä sydän Jeesusta, ja silloin laiva purjehtii vakaasti, sillä Kristuksella on ruori. Tuulet eivät enää puhalla, sillä Kristus käskee heitä sulkemaan heidän mahtavat suunsa, eivätkä koskaan enää häiritse lastaan. Mikään ei voi antaa sinulle voimaa kiusauksessa ja auttaa sinua selviytymään myrskystä, kuten Jeesuksen, Kristuksen lihaksi tulleen Jumalan pojan nimi. Sitten taas, mitä mukavuus se antaa sinulle sairasvuoteessa Kristuksen nimen. Se auttaa sinua olemaan kärsivällinen niitä kohtaan, jotka odottavat sinua, ja kestämään kärsimyksiä, jotka sinun on kannettava. Niin, sinun on tapahduttava niin, että sinulla on enemmän toivoa sairauteen kuin terveyteen, ja löydät siunatun makeuden sapen katkeruudesta. Sen sijaan, että tuntisit etikkaa suussasi vaikeutesi kautta, löydät hunajaa makeudesta kaiken sen koettelemuksen ja vaivan keskellä, jonka Jumala sinulle asettaa. Sillä hän antaa lauluja yössä. Mutta vain sulkeaksesi Kristuksen muistamisen edut, tiedätkö mistä saat eniten hyötyä? Tiedätkö paikan, jossa tulet pääasiassa iloitsemaan, kun olet koskaan ajatellut häntä? Vien sinut siihen. Hiljaa. Hiljaisuus. Menet yläkertaan, yksinäiseen huoneeseen. Verhot roikkuvat alas. Joku seisoo siellä itkien. Lapset ovat sängyn ympärillä ja ystävät siellä. Näetkö miehen valehtelevan? Se olet sinä itse. Katso häntä, hänen silmänsä ovat sinun silmäsi, hänen kätensä ovat sinun kätesi. Se olet sinä itse, olet siellä pian. Mies, se olet sinä itse. Näetkö sen? Se on kuva itsestäsi. Ne ovat silmäsi, jotka pian suljetaan kuolemassa, kätesi, jotka makaavat jäykästi ja liikkumattomina, huulesi, jotka ovat kuivia ja kuivuneita, joiden väliin ne pistävät vesipisaroita. Ne ovat sanasi, jotka jäätyvät ilmaan ja putoavat niin hitaasti kuolevista huuliltasi. Mietin, pystytkö muistamaan Kristusta siellä? Jos et, kuvaan sinut. Katso tuo mies suoraan sängyssä, katso hänen silmänsä lähtevän kuopastaan. Hänen ystävänsä ovat kaikki huolissaan. He kysyvät häneltä, mitä hän näkee. Hän tukahduttaa tunteen. Hän kertoo heille, ettei hän näe mitään. He tietävät, että hänen silmiensä edessä on jotain. Hän aloittaa uudelleen. Hyvä Jumala, mitä minä näytän näkevän? Mikä se on? Yksi huokaus. Sielu on poissa. Ruumis on siellä. Mitä hän näki? Hän näki liekehtivän tuomioistuimen. Hän näki Jumalan sen päällä valtikkansa kanssa. Hän näki kirjojen avautuvan. Hän näki Jumalan valtaistuimen ja näki sanansaattajan, jonka miekka heilutti ilmassa lyömään hänet alas. Mies, se olet sinä itse, siellä olet pian. Tuo kuva on sinun oma muotokuvasi. Olen kuvannut sinut elämään, katsokaa sitä. Siellä olet muutaman vuoden sisällä, muutaman päivän sisällä. Mutta jos muistat Kristuksen, kerronko sinulle mitä aiot tehdä? Voi, hymyilet vaikeuksien keskellä. Anna minun kuvitella sellainen mies. He laittavat tyynyt hänen taakseen. Hän istuu sängyssä ja ottaa kädestä hänen rakkaansa ja sanoo, hyvästi, älä itke minun puolestani. Armollinen Jumala pyyhkii pois kaikki kyyneleet jokaisesta silmästä. Ympärillä olevia kutsutaan, valmistautukaa kohtaamaan Jumalaa ja seuraamaan minua autuuden maahan. Nyt hän on laittanut kotinsa kuntoon. Kaikki on tehty. Katso häntä, kuten vanha kunnon Jaakob, nojaten sauvaansa, kuolemaisillaan. Katso kuinka hänen silmänsä kimaltelevat, hän taputtaa käsiään, ne kerääntyvät kuulemaan mitä hänellä on sanottavaa. Hän kuiskaa, voitto, ja keräten hieman enemmän voimaa, hän huutaa, voitto, ja vihdoin viimeinen haukkumiseen, voitto, hänen kauttaan, joka rakasti meitä, ja hän kuolee. Tämä on yksi suurista eduista, joita saa Kristuksen muistamisesta, pystyä kohtaamaan kuolema
siunatulla rauhallisuudella, Trei. Olemme nyt saapuneet meditaation 3. osaan, joka on makea apu muistille. Käytämme kouluissa tiettyjä kirjoja, joita kutsutaan nimellä Aids to Memory. Olen varma, että he pikemminkin hämmentyivät kuin auttoivat minua. Niiden käyttökelpoisuus vastasi matkustajan käsivarren alla olevaa kimppua. Totta, hän saattoi käyttää niitä yksitellen kävelemään, mutta sillä välin hän kantoi mukanaan monia muita, joita hän ei koskaan tarvitsisi. Mutta vapahtajamme oli viisaampi kuin kaikki opettajamme, ja hänen muistelmansa ovat todellisia muistiapua. Hänen rakkaustokeneissaan on erehtymätön kieli, ja ne valloittavat huomiomme suloisesti. Katso pyhän eukaristian koko mysteeri. Leipä ja viini ovat eloisia Jeesuksen ruumiin ja veren vertauskuvia. Muiston herättämisen voima koostuu näin tehty vetoomus aisteihin. Täällä silmä, käsi, suu löytävät iloisen työn. Leipää maistetaan, ja sen sisään tunkeutuminen vaikuttaa muistiin, joka on yksi voimakkaimmista viiniä siepataan, teko on käsin kosketeltavaa. Tiedämme juovan, ja siten aistit, jotka ovat yleensä tukkeutuneet sielulle, tulevat siivuiksi, jotka kohottavat mieltä mietiskelyssä. Jälleen, suuri osa tämän toimituksen vaikutuksesta löytyy sen yksinkertaisuudesta. Kuinka kauniin yksinkertainen seremonia onkaan, leipä murskataan ja viiniä kaadetaan. Sitä asiaa ei voi kutsua maljaksi, sitä pateeniksi ja isännäksi. Mikään ei rasita muistia, tässä on yksinkertainen leipä ja viini. Hänellä ei saa olla lainkaan muistia, joka ei muista syöneensä leipää ja juoneensa viiniä. Huomaa jälleen voimakas raskaus näistä merkeistä, kuinka täynnä merkitystä ne ovat. Leipä rikottiin, niin murrettiin vapahtajasi. Leipä syötäväksi, joten hänen lihansa on todella lihaa. Viini vuodatettiin, rypäleen puristettu mehu, niin murskattiin vapahtajasi jumalallisen oikeuden jalan alle, hänen verensä on makein viinisi. Viini piristää sydäntäsi, niin myös Jeesuksen veri. Viini vahvistaa ja virkistää sinua, samoin mahtavan uhrin veri. Voi. Tehkää tuosta leivästä ja viinistä sielullesi tänä iltana makea ja siunattu apu sen rakkaan miehen muistolle, joka kerran kuoli Golgatalla. Kuten pieni uuhikaritsa, sinun tulee nyt syödä Herrasi leipää ja juoda hänen maljastaan. Muista käsi, joka ruokkii sinua. Mutta ennen kuin voit muistaa Kristusta hyvin täällä, sinun täytyy pyytää apua Pyhältä Hengeltä. Uskon, että ennen Herran ehtoollista pitäisi valmistautua. En usko rouva Togodin valmistautumiseen, joka vietti viikon valmisteluun, ja huomasi sitten, ettei se ollut määräys sunnuntai. Hän sanoi hävinneensä koko viikon. En usko sellaiseen valmistautumiseen, mutta uskon pyhään valmistautumiseen Herran ehtoollista varten. Kun voimme lauantaina, jos mahdollista, viettää tunnin hiljaisessa mietiskelyssä Kristusta ja Jeesuksen kärsimystä, kun voimme varsinkin sapatin iltapäivällä hartaasti istua alas ja katsoa häntä, silloin näistä kohtauksista tulee todellisuutta eivätkä pilkkaa, kuten ne ovat joillekin. Pelkään suuresti, että jotkut teistä syövät leivän tänä iltana eivätkä ajattele Kristusta. Jotkut teistä, jotka juovat viiniä, eivätkä ajattele hänen verta, ja te olette ilkeitä tekopyhiä, kun teette sen. Varo itsestäsi. Joka syö ja juo kelvottomasti, syö ja juo. Mitä? Tuomio itselleen. Tämä on yksinkertainen englanninkielinen sana. Muista, mitä teet. Älä tee sitä huolimattomasti, sillä se on kaikista pyhistä asioista maan päällä. Olemme kuulleet joistakin miehistä, jotka liittyivät yhteen ottamalla verta käsistään ja juomalla sitä ympäriinsä. Se oli mitä kauheinta, mutta samalla juhlallista. Tässä sinun tulee juoda verta Kristuksen suonista ja siemailla sitä tihkuvaa virtaa, joka purskahti hänen omasta rakastavasta sydämestään. Eikö se ole juhlallinen asia? Pitäisikö kenenkään vähätellä sitä? Mennä kirkkoon ja ottaa se 6 pennillä. Tuletko mukaan hyvän tekeväisyyteen? Ulos siitä. Se on kauheaa Jumalan pilkkaa kaikkivaltiaan Jumalaa vastaan, ja helvettiin tuomittujen joukossa tulee olemaan kirottu imppia, jotka uskalsivat näin pilkata Jumalan pyhää määräystä. Tämä on Kristuksen muisto. Tehkää tämä minun muistoni. Jos ette voi tehdä sitä Kristuksen muistoksi,
Pyydän teitä, koska rakastatte sieluasi, älkää tehkö sitä ollenkaan. Voi, uudesti syntytä mies tai nainen, älä mene pappien esipihaan, jottei Israelin Jumala paheksuisi tunkeutumista, tiive. Ja nyt lähikuvaan. Tässä on salainen käsky. Tehkää tämä minun muistokseni. Ketä tämä käsky koskee? Teette tämän. On tärkeää vastata tähän kysymykseen. Tehkää näin. Ketä on tarkoitettu? Sinä, joka luotat minuun. Teette tämän minun muistokseni. No, nyt sinun pitäisi olettaa, että Kristus puhuu sinulle tänä iltana ja hän sanoo, te tehkää tämä minun muistokseni. Kristus tarkkailee sinua ovella. Jotkut teistä menevät kotiin ja Kristus sanoo, luulin sanoneeni, tehkää tämä minun muistokseni. Jotkut teistä pitävät paikkansa katsojina. Kristus istuu kanssasi ja hän sanoo, luulin sanoneeni, tehkää tämä minun muistokseni. Herra, minä tiedän, että teit. Rakastatko sinä minua sitten? Kyllä, minä rakastan sinua. Rakastan, Herra. Sinä tiedät, että minä rakastan. Mutta minä sanon, mene sinne, syö sitä leipää, juo sitä viiniä. En pidä Herrasta. Minun pitäisi mennä kasteelle, jos liittyä tuohon kirkkoon, ja pelkään, että vilustun tai minua katsotaan. Pelkään mennä kirkon eteen, sillä luulen, että he esittävät kysymyksiä, joihin en pystyisi vastaamaan. Mitä, sanoo Kristus, onko tämä kaikki, mitä rakastat minua? Onko tämä kaikki kiintymykseksi Herraasi? Oi, kuinka kylmä minua. Vapahtajaa kohtaan. Jos en olisi rakastanut sinua enempää kuin tämän, olisit ollut helvetissä. Jos se olisi ollut kiintymykseni koko laajuus, en olisi kuollut puolestasi. Suuri rakkaus aiheutti suuria tuskia, ja tämäkö on kaikki kiitollisuutensa minulle? Eivätkö jotkut teistä häpeä tämän jälkeen? Ettekö sano sydämessänne, se on todella väärin. Kristus sanoo, tehkää tämä minun muistokseni, ja ettekö häpeä pysyä poissa. Annan ilmaisen kutsun jokaiselle Jeesusta rakastavalle tulla tämän pöydän ääreen. Pyydän teitä, älkää kieltäkö itseltänne tätä etuoikeutta kieltäytymällä yhdistymistä seurakunnan kanssa. Jos elät edelleen synnin laiminlyönnissä tästä toimituksesta, muistutan teitä siitä, että Kristus on sanonut, joka häpeää minua tässä sukupolvessa, sitä minä häpeän, kun tulen isänsä kirkkaudessa. Oi ristin sotilas, älä toimi pelkurin osana. Eikä johda sinua virheisiin, minun on vain lisättävä yksi asia, ja sitten olen tehnyt. Kun puhun siitä, että otit Herran ehtoollisen toimituksen, älä kuvittele, että toivoisin sinun hetkenkään uskovan, että siinä on jotain pelastettavaa. Jotkut sanovat, että kastetoimitus ei ole välttämätön, niin on myös Herran ehtoollinen, se ei ole välttämätön, jos katsomme sitä pelastuksen valossa. Pelastus syömällä pala leipää, hölynpölyä, hämmentävää hölynpölyä. Pelastu juomalla tippa viiniä. Miksi? Se on liian järjetöntä, jotta terve järki hyväksyisi kaikenlaista keskustelua. Tiedät, että se on Jeesuksen Kristuksen veri, se on hänen kärsimyksensä ansio, se on hänen kärsimyksensä ostaminen. Se, mitä hän teki, yksin voi pelastaa meidät. Uskalla häneen, uskaltaudu kokonaan, niin sinä pelastut. Kuuletko sinä köyhä, vakuuttunut syntinen, pelastuksen tie? Jos tapaan sinut joskus seuraavassa maailmassa, saatat ehkä sanoa minulle, vietin yhden illan, Sir, kuunnellessani sinua, etkä koskaan kertonut minulle tietä taivaaseen. No, saat kuulla sen. Usko Herraan Jeesukseen Kristukseen, luota hänen nimeensä, löydä turvapaikka hänen rististään, luota hänen henkensä voimaan, luota hänen vanhurskauteen, niin pelastut lain, koston tai helvetin voiman ulkopuolella. Mutta luota omiin tekoihinsa, ja olet hukassa yhtä varma kuin olet elossa. Nyt, oi aina kunniakas Jumalan poika, me lähestymme pöytääsi nauttiaksemme armon juomista, salli meidän jokaisen, henkesi luottaen, huutaa jonkun oman runoilijan, sanoin.